Tervehdys teille kaikki Agricolan suomalaisen seurakunnan jäsenet ja kaikki muutkin, jotka täällä meidän kotisivuilla vierailette. Minä olen Mikko Alva ja ihan lyhyesti haluan tervehtiä teitä kaikkia. Mä olen täällä Pernajan kirkossa, josta siis meidän seurakuntakin sitten juuriltaan ton nimensä on poiminut. Tässä on myös taustalla toi ikivanha kastemalja, jossa myös Mikael Agricolan aikanaan kastettu upea historia seurakunnalla ja tällä alueella. Mä aloitin tässä uudessa virassa kuukausi sitten ja nyt on helluntai. Helluntaina puhutaan paitsi kirkon syntymäpäivästä, niin myös siitä, että Jeesus lupaa meille toisen puolustajan. Jeesus itse ensimmäinen puolustaja ja Pyhä Henki sitten meidän toinen puolustajamme. Ajattelen, että puolustaminen on myös kirkon tehtävä edelleen tänä päivänä ja meidän kirkon työntekijöiden ja miksei kaikkien seurakuntalaisten tehtävä puolustaa toista ihmistä ja toisen ihmisen kunniaa. Vapahtajan erityinen tehtävä on tietysti puolustaa sitten syntistä ihmistä ja kantaa hänet aikanaan taivaan kotiin. Mutta tällaisella lyhyellä tervehdyksellä haluan heitä nyt sitten lähestyä ja toivottaa teidät nyt kun kesäkuu alkaa, niin olette sydämellisesti tervetulleita myös messuihin, Jumalan palveluksiin, ehtoollisiin Jumalan palveluksiin niin kuin läsnä olevana seurakuntana. Tervetuloa ja tapaamisiin, voikaa hyvin ja Jumalan siunausta teidän kesäänne.